Terve YouTube, se on Seipi Tuuri nyt täältä taas ja nyt tuli sitten video ja videon aiheena on kuulumisvideo. Eli tässä videossa mä tuun kertomaan teille vähän mun kuulumisia ja ette varmaan odottanut multa tänään minkälaista videota, koska kolmeen päivään ei ole tullut videota ja kiinnostus on vähän hiipunut, mutta nyt mennään taas ylöspäin. Nyt se on ollut vähän tässä keskellä, mutta koko ajan lähdetään ylöspäin ja mä tuun vähän ilmoittaa teille myös tässä videossa, että miten mä tuun kuvaamaan nämä seuraavat viikot. Kertoo teille vähän kuulumisia, miten mun tää viikko on mennyt ja miten mun viime viikko meni. Mutta pidemmittä puhetta, eiköhän lähdetä videon pariin. Mulle kuuluu tällä hetkellä tosi hyvää. Ei tule oikeastaan mitään huoliakaan tässä. Ja pari säpäpeliäkin on ollut. Viime viikon sunnuntaina oli Tampereen tenniskeskuksella Tampereen klassikkia vastaan säpäpeli. Me pelattiin niinku klassikkia vastaan semmoinen rästiottelu, koska kun me pelataan salibändyliigaa, mikä tää 05 kilpasarja tuo salibändy, siis aluesarja pelataan. Ja toi rästiottelu on semmoinen, että me ei ilmaannuttu paikalle, kun ne oli noin ehkä pari viikkoa sitten ne oikeat pelit. Kun me ei saatu joukkuetta kasaan, niin me ei voitu mennä tietenkin pelaan sinne. Ja meille laitettiin jokaiseen peliin niin kuin häviö 5-0, koska se oli niin kuin luovutushäviö, mutta ei me niin kuin oikeasti luovutettu. Mutta kun me ei vaan saatu joukkuetta kasaan, niin sitten me pelattiin tämmöiset rästiottelut. Ei näitä sanotaan rästiotteluiksi, kun me ei pelattu silloin, kun ne piti pelata, niin me pelataan niin kuin sovitulla vuoroilla sitten näitä rästiotteluita. Ja viime viikon sunnuntaina oli Tampereen klassikki ja hävittiin 7-4. Ja tämän viikon maanantaina oli sitten Ylöjärven palloa vastaan ja voittiin 13-1. Että meni vähän paremmin sitten tuolla Ylöjärvellä. Mutta joo. Ja niin sitten on torstaina on Janakkalassa on SC Urbanssia vastaan. Ja sitten viikonloppuna lauantaina on... missä ne oli? Iittalassa on Steelers ja KV Mustat, joo, on meillä sitten vastassa tosiaan. Sitten on pelattukin ensimmäinen kierros, niin sitten katsotaan kellon, niin kuin lohkon kaksi parasta pääsee eliittisarjaan, eli vähän niin kuin semmoiseen kovempaan sarjaan. Ja sitten ne kolme muuta joukkuetta, joku otkaas nyt, kolme muuta joukkuetta jää sitten siihen normaaliin kilpasarjaan pelaan ja kaksi muuta joukkuetta menee niinku sinne eliittiin, eli niinku kovempiin peleihin pelaat, missä kohdataan niinku noita rannikon joukkueita, kuten Helsingistä ja Porista ja tuolta, niin noita vähän parempia seuroja. Mutta on ollut paljon säpäpelejä ja tulee olemaankin säpäpelejä paljon ja fanni oli äsken tuolla. Älkää välittäkö siitä, jos mun katse meni äsken tuonne ovelle. Mutta on ollut tosiaan säpäpelejä, on ollut sillä aika raskas viikko. No niin, tai tulee olemaan vielä raskas viikko, koska oli heti sunnuntaina peli ja se oli maanantaina peli. Huomenna on reenit ja sitten on pelejä taas, mutta sillä on ollut pelejä tosi paljon ja sitäkin varmaan ihmettelette, että miksi ei ole tullut videoita vähän aikaan. Tai ihmettelet, tai no ette te varmaan ihmettelet miksi mä käyn pelaamassa, mutta ihmettelette varmaan miksi ei tullut videoita. No sen mä sanoinkin teille tässä videon alussa, että mulla ei oikeastaan ollut kiinnostusta hetkeen tehdä teille minkäänlaista videota. Ja sori, tuli taas röyhtäyskohtaus. Kiinnostus on vähän hiipunut ja mulla ei ole oikeastaan ollut aikaakaan tehdä teille näitä videoita, koska on ollut niin paljon noita harrastuksia ja kiireitä muutenkin, niin en ole nyt oikein sitten kyennyt tai jaksanut tehdä teille näitä videoita, mutta tässä nyt tulee tää kuulumisvideo tubeen ja tälleen. Ja mulle kuuluu ihan hyvää ja tälleen, että koulu on mennyt hyvin ja ei siinä muuta varmaan. Tällä viikolla on tosiaan vielä 3 säpäpeliä ja vähän reenejä on tässä säpäreenejä vielä ja mitäs muuta mä voisin teille vielä sanoa?
Itse asiassa nyt mä voisin näyttää teille ton meidän sarjataulukon tuo säpässä. Eli tältä se nyt näyttää. Mä en tiedä, näkyykö tuossa hirveän hyvin, mutta siellä on ensimmäisenä Classic White, toisena on KV Punaiset, ne ei olekaan KV Mustat, vaan KV Punaiset, jotka me sitten kohdataan lauantaina, mutta siellä on toisena KV Punaiset, kolmantena on VFT, eli meidän joukkue, neljäntenä on SC Urbans, sitten viidentenä on Ylijärven Pallo, eli YPA, ja kuudentena, eli viimeisenä on sitten Steelers JVS E1, eli Steelers Juniori Salibandy E1. Ja täällä on siis, tuosta huomaatte varmasti, jos jotenkin nyt näette, niin tuossa on ottelut, eli O on ottelut, V on voitot, T on tasapelit, häviöt on H, TM on tehdyt maalit, PM on päästetyt maalit ja ME, sitä mä en oikein tiedä mikä se on, mutta se on niin kuin, maaliero, joo, ME on maaliero ja P on sitten pisteet, eli meidän sarjaa johtaa, tai meidän lohkoa johtaa Classic White, niillä on 6 pistettä, toisena on KV ja Punaiset 4 pisteellä, me ollaan kolmantena 2 pisteellä, neljäntenä SC Urbans 2 pisteellä, viidentenä YPA 2 pisteellä ja Steelers on sitten viimeisenä 0 pisteellä. Mutta meillä on siis vaan 2 pelattua ottelua ja Classicilla, KV:lla, YPA:lla ja Steelersillä on 3 pelattua ottelua. Ja meillä ja Urbansilla on niinku 2 pelattua ottelua, eli tosta huomaatte 2-2, eli mulla on 3, meillä on 2. Mä en oikein tiedä, näkyykö se silleen kunnolla, mutta eiköhän tää nyt näy. Ja jos haluatte mennä kattoon, siis te katsojat ja tilaat, jos haluatte mennä kattoon tätä sarjataulukkoa, niin kirjoittakaa Salibandy tänne nettiin. Ja sitten, itse asiassa mä voin näyttää, eli Salibandy nettiin, kun tuutte tällaiseen kohtaan, painatte tulospalvelusta, sitten se vie teidät tänne. Sen painatte täältä, missä on 3 tämmöistä viivaa sieltä. Sitten valitsette sieltä pojat. Näin. Ja sitten valitsette lohkon. Niin se on lohko. Se on lohko E1 pojat. Eli tossa näkyykö se jotenkin. Tossa on lohko E1 pojat. Sitten painatte siitä. Ja sen nimi on sitten, se on täällä alhaalla. Melko alhaalla. Ja se on toi SS32 tossa. Eli sitten kun painatte siitä, niin se tuo teidät tänne. Takas nyt, kun se jotenkin kohta tulee tuolta. Noin, eli siinä. Ja tuolta näkyy sitten ottelujen tulokset tuolta alhaalta. Mutta jos tosiaan haluatte mennä kattoon, niin käykää ihmeessä sitten tsekkaamassa aina, jos haluatte. Mä voisin aina kertoakin jossain videossa, miten pelit on mennyt, niin voitte sitten mennä katsomaan. Mutta joo, ei mulla varmaan tässä muuta. Tämmönen kuulumisvideo tänään ja kuvaussuunnitelmista mä kerron sen verran, että Super Mario-sarja mun pitää nyt lopettaa jossain kohtaa. Mä saatan ehkä huomenna kuvata niin kun jotenkin, saatan kuvata vaikka 2 osaa, katsotaan nyt. Mutta huomenna tulee 1 Super Mario-osa ja sitten mä en oikeastaan miettinyt milloin se päätösosa voisi tulla, mutta mä voisin kuvata sen kyllä niin kuin huomenna valmiiksi, mutta huomenna ei tule kuitenkaan 2 Super Marioa, että mä saatan laittaa se sitten vähän myöhemmin, mutta Super Marion toisiksi viimeinen osio tulee sitten niin kuin huomenna. Ja mä pistän Instagramiin ton kysymys, tai semmoisen kuvan, mihin te voitte laittaa kysymyksiä, ja mä vastailin niihin taas videolla. Ja säpävideokin mä tuun tekemään teille tässä. Mulla olisi aikaa siihen. Mä saatan ehkä tällä viikolla tehdä teille säpävideon, mutta varmoja videoita tällä viikolla on Super Mario ja toi kysymyksiin vastailua. Super Mario mä teen huomenna. Mä pistän sen kysymyksen jo tänä iltana tonne Instagramiin, niin jos tulee jos on silleen riittävästi kysymyksiä, niin mä teen sen videon sitten vähintään joku 16 riittää, niin kuin, ettei, joo, vähintään se 16 kyssäriä, niin mä voin tehdä sen. Että jos se tulee niin kuin yhdessä illassa, mitä mä nyt ihan usko, että jos se tulee yhdessä illassa, eli en mä sitä nyt tule kuitenkaan tänään tekemään, mutta ehkä huomenna tai sitten yli huomenna mä tuun tekemään sen videon. Mutta joo,
Siinä vähän kuulitte mun kuvaussuunnitelmista. Niin, säpävideo ei ole mitenkään varma. Se saattaa tulla ensi viikolla tai sitten viikonloppuna sunnuntana. Niin joo, sunnuntana mä voin ehkä tehdä teille säpävideon, koska silloin mulla ei oikeastaan mitään. Mutta joo. Tässä vähän kuulitte tästä mun, näistä mun näitä kuulumisia ja mitä mun viikko on mennyt ja kuvaussu, siis kun tuli tommonen tauko, mä en tiedä miksi, mutta siis kuulitte nyt kuulumisia kuvaussuunnitelmista ja tälleen. Ja heittäkää himessä peukut videoon ja laittakaa hyvää kommenttia. Ja ai niin, yöllä on pitäisi tulla oikein kunnon lumipyry. Ja siitä mä oon todella innoissani, koska lunta tulee nyt. Ja kun mä kuulin sen säätiedotuksessa, mä olin sillä, jes, nyt sitä lunta tulee. Ja nyt sitä pitäisi tulla ihan niinku kunnolla. Ja nyt mä olen ollut niinku koko päivän niinku odottanut. Mutta sitä tulee vasta yön aikana, että aamulla sitten kun avaa verhot, niin mikä maa on ihan valkoinen. Mutta katsotaan sitten aamulla, onko maa ihan valkoinen. Mutta joo, ei nyt höpistä enempää tuosta lumiasiasta, mutta laittakaa meistä peukut pystyy hyvää kommenttia. Mulla ei varmaan muuta. Nähdään huomenna Super Mario-videon parissa. Soli Evituuri täällä ja moikka!